linkistä tuolla alapuolella, tässä alhaalla, siellä on, sieltä on mahdollista printata kaikki nämä paperit. Eli linkki alapuolella, sieltä printtaat tekstit. Kotimaisia kaloja. Kuha. Kuha on suomalainen maukas kala. Kuhassa on vähän ruotoja ja sen liha on kauniin valkoista. Jotkut pitävät pienistä siioista, kun taas toiset tykkäävät isoista sellaisista. Tykkäävät. Siika. Oo, hitaammin luen. Siika. Siikaa syödään paljon. Savustettu siika on suurta herkkua. Siikaa saadaan sekä merestä että muun muassa Oulunjoesta. Sen liha on hyvää, hyvän mauka, makuista ja valkoista. Hauki. Oho. Taas iso kala. Hauki on petokala. Se elää sekä järvessä että meressä. Hauki on iso kala ja sen liha on valkoista ja kuivaa. Monet kalastajat haluavat saaliiksi isoja haukia. Presidenttimme saa aina lahjaksi jouluhauen. Muikku. Pienkala vai? Okei. Muikkua saadaan vain verkoilla. Muikku elää vain järvissä. Puruveden muikkua pidetään parhaana herkkuna. Muikkukukko on myös maistamisen arvoinen suomalainen herkku. Ahven. Ahven on pieni maukas kala. Sitä voi onkia mato-ongella tai virveleillä. Virvelillä. Virvelillä. Ahven on hyvin yleinen kala sekä järvissä että meressä. Lohi. Iso. Iso kala. Lohi kasvaa meressä. Lohen liha on punaista. Lohi on iso kala ja sitä myydään usein fileenä. Lohi on kala, jota kasvatetaan. Harva kalastaa lohta vapaa-ajallaan. Niin, eli kalastaa kalaa. Ui! Kalastaa kalaa. Voi. Hyvä. Okei, voi sanoa kalastaa kalaa.